Sulla on bensahana päällä. Joo. Oli kiva tuntea, että tota. Elikkä juu, testissä Motormans 2 ex Husse. Kyllä muuten pysähtyy, mutta ei tunnu vetoja, ei tunnu oikein oleva. Vähän jotenkin tuntuu nuhaselta, en mä tiedä, ei tää nuhane oo, mutta ihan vaan laiska. On muuten hemmetisten jenkaa. Hemmetin hyvä alusta ja jarru. Ei muuten röpötä, tämähän vehä on säädetty. Ihan minttu peli. Vähän on laiska, mutta... Joo, 5/5 Husse.